Moi! Tämä on ajanhallinnan videosarjan neljäs osa. Mitä sä oot tykännyt tästä videosarjasta tähän mennessä? Tässä ja seuraavassa osassa mä tuun käymään konkreettisia vinkkejä läpi, mistä hyötyy siihen ajanhallintaan. Ja tässä varsinaisessa osassa käydään läpi, että mikä on ajanhallinnassa mun mielestä ehdottomasti kaikista tärkeintä. Ja se tärkein asia, ja mikä on ikään kuin pohja koko ajanhallintaan, se on selkeys. Eli toisin sanoen, sitä vaikeampaa sun on hallita aikaa, mitä epäselkeämpää sulle on se, että mitä sun kuuluisi saada aikaan tai mitä sä tavoittelet. Eli kuvitellaan vaikka näin, että me töihin ja sä et oikein tiedä, että mitä sun kuuluisi tehdä, niin mitä sä teet todennäköisimmin silloin. Silloin sä enemmän haahuilet ja teet jotain. Toisessa osassa puhuttiin näistä yleisimmistä virheistä tehtävälistoihin tehtävälistat siis auttaa saamaan selkeyttä siitä, mitä kuuluisi tehdä. No, jos kuitenkin käy niin kuin joskus käy, että ennen kuin sä varsinaisesti pääset sen tehtävän luokse, niin tapahtuu joku sivuraide. Eli joku pyytää sua tekemään jotain, tai sä avaat sun mailia, sä katsot sieltä, jotain juttuja ja se ohjaa sua tekemään jotain muuta, niin saatkin yhtäkkiä jossain muualla kuin siinä selkeydessä, että mitä sun kuuluisi tehdä tai mikä olisi oikeasti kaikista tärkeintä just tänään tehdä. Ja tämä sama on myöskin vapaa-ajalla, että kun sä menet töistä kotiin, niin se, että onko sulla selkeänä se, että mitä sä haluat luoda siellä kotona tai miten sä haluaisit oikeasti sen sun illan menevän tai viikonlopun menevän. Jos se ei ole selkeänä, niin todennäköisesti saattaa olla, että se aika vaan menee, se ilta vaan menee, tai se viikonloppu vaan menee, ja sitten sen jälkeen silleen, että hetkinen, teinkö mä mitään, oliko meillä mitään kivaa, mitä tapahtuu, ei välttämättä ole minkäännäköistä muistikuvaa. Eli se, että kun sulla on selkeys siitä, mitä sä haluat saada aikaa, ja selkeys siitä, mitä sun kuuluu tehdä seuraavaksi, niin se auttaa sua konkreettisesti hallitsemaan sua aikaa paremmin. Ja aina kun me ollaan pois siitä selkeydestä, niin silloin me ollaan yleensä jossain sivuraiteilla, ja käytetään myöskin paljon aikaa semmoiseen, mihin ei varsinaisesti tarvitsisi käydä, käyttää aikaa. Eli silloin kun me ei oikein tiedetä, mitä kuuluu tehdä, me myöskin ollaan epävarmoja siitä, että mitä me ollaan tekemässä, joka johtaa siihen, että me ei välttämättä tehdä sitä kovin tehokkaasti, mitä kuuluu tehdä, tai, tai niin kun, tehdään sitten jotain muuta ja ei edes tehdä sitäkään tehokkaasti. Sillä se ihan numero yksi asia, mitä kannattaa tehdä, jos sä haluat tulla ajanhallinnassa paremmaksi, on se, että selkeyttää, että mitä sun kuuluu saada aikaan tai mikä on just tärkeintä just tällä hetkellä. Ja tarkoittaa siis sitä, että muistuta itseäsi, kun sä menet töihin, niin ennen kuin sä aloitat mitään, niin kysy itseltäsi, että onko mulle selkeää, mitä mä haluan saada aikaa? Ja sä voit tehdä monella mullakin tavalla tämän kysymyksen. Sä voit myöskin kysyä, saa mitä haluat kysymykseen, että mitä mä haluan saada tänään aikaan, tai mikä on mun tavoite, muistuttaa siitä, tai mikä on mulle kaikista tärkeintä tänään. Se miten mä teen, niin mulla on aina tämä mukana. Tämä Saan mitä haluat elämäsi kirja, joka on siis ää, mun tekemä oma elämänsuunnittelukirja, niin mulla on tämä mukana, kun mä menen työpöydän ääreen. Mä katson ensimmäisenä tätä, mä tarkastan täältä mun tavoitteet ja selkeytän sen, että hei, mitä mun kuuluu saada just nyt tänä aikaa. Toinen juttu, millä mä muistan itseäni, on täällä takakannessa oleva tämä saa mitä haluat kolmio, jossa on siis kolme kulmaa, tavoite, toiminta ja ihmiset. Ja se tavoite siinä muistuttaa mua muistuttamaan itseäni tavoitteesta, että mihin mun kuuluu mennä. Ja toiminta muistuttaa mua siitä, että mikä on mun seuraava askel, mikä mun kuuluu ottaa, jotta mä pääsen sen tavoitteen suuntaan. Ja nyt kun mulla on tää, niin tarkoittaako se sitä, että mä en koskaan ajautu sivuraiteelle? Ei, ei, todellakaan. Kyllähän sitä ajautuu helposti sivuraiteelle. Ja, ja tota, yleisesti sitten huomaa, että okei, okay, että tekähän mä oon edes tekemässä? Mitä mun kuuluu olla tekemässä? Ja, ja tota, mihin mun kuuluu mennä? Ja tajua, että äh, en mä edes tiedä, missä mä oon, enkä mä tiedä, mitä mun kuuluu tehdä. Ja mitä mä teen silloin, kun mä tajuan, että mä oon sivupolulla. Mä Palaan tähän kirjaan, mä selkeytän itselleni, mitä tehdä, ja, ja tota, palaan sille raiteelle. Eli tällä haluaisin sanoa, että oikeasti, Armoinen, älä huoli siitä, jos välillä huomaat, että mä oon ihan sivuraiteella, vaan aina kun huomaat, että sä oot sivuraiteella, niin silloin palata mieleen, että hei, selkeys, mitä mun kuuluu saada aikaa? Tämä siis numero yksi asiana ajahallintaan liittyen, pyri luomaan itsellesi suurempi selkeys siitä ja varmistamaan, että sulla on selkeys siitä, mitä sun kuuluu tavoitella tai mitä sun kuuluu tehdä seuraavaksi tai mikä on just nyt tärkeintä. Hei, laitahan kommenttia, minkälaisia ajatuksia tämä herätti. Ja semmoinen hauska kysely voisi olla se, että yhdestä kymppiin numerolla kerro, että kuinka selkeätä sulle on oma elämä. Kymppi olisi ihan huippuselkeätä, yksi ei mitään hajua. Laitahan kommenttiin numero tulemaan, niin odotan innolla sun vastauksia. Ja seuraavassa osassa mä tuun kertomaan, saa, äh, ei Samta kolmiosta vaan Ajanhallinnan kolmiosta, missä on siis kolme osaa, jotka auttaa sua kehittämään sun ajanhallintaa. Niistä seuraavalla videolla. Se tulee sitten viikonlopun jälkeen, eli tässä vaiheessa kiitos tämän viikon seurasta ja aivan huippua viikonloppuun. Moikka!